No niin, sankarit. Tosiaan, Miki laittoi meille vielä toisenkin lahjoituksen. Ja kuten huomaatte, ehkä eri kledjut, en tiedä, saattaa olla samakin, mutta niin eri päivänä kuvattu. Ja tuo on tullut aikaisemmin tuo toinen lahjoitus, mikä mä laitan tähän perään vielä sitten. Mutta nyt otetaan tämä. Siitä on jo hetki aikaa, kun tämäkin on tullut. Se tosiaan oli 3 päivää tuolla myynnissä ja nyt sitten on enää 4 tuntia aikaa jäljellä, joten on korkea aika mennä se nyt katsomaan, mitä sinne on laitettu. En ole käynyt aikaisemmin katsomassa, mitä siellä on. Marc-André Fleury. Siihen kaveri heitti. Ja tosiaan sama kaveri, joka nyt on laittanut kaikki lahjoitukset meille, on taas tämän lahjoituksen tekijä. Näitä vasta tarjous. Silmä kiinni. Hei! Victor Hedman, Ryan Sutter ja Sidney Crosby! Come on! Saatana! Nyt on jäätävää. Siinä on vitun hyvin, kun mä tuossa justiin kattelin mun omia puolustajia. Mulla on ihan paskaa, sitten mulla on vielä 2 lainapuolustajaa siellä, mitä mä en oikeesti tykkää yhtään käyttää. Lainapelaat on ihan paskoja. Siis ei silleen, että niin, siis on ne hyviä, mutta siis mä vaan tykkään niistä, kun ne umpeutuu sitten just niin, kun sä oot vähän niinku päässyt tutustumaan niihin, niin vittu mitä ideaa. No joo, mutta siellä tulee Victor Hedman, vitu hyvä pakki, ja Ryan Sutter, Team of the Week-kortilla, ja Sidney Crosby, 87, boom, tsäkäläkä. Ai vittu Miki, kiitos, ja hinnat vielä tuohon mä heittelen, pam pam pam. Ja noin, mä katson ne marketista, niin, tai siis katsoin ne marketista, mutta mä editoin ne tuossa noin, niin sen takia se tapahtui tolleen. Mutta juu, kiitos erittäin paljon. Kiitos, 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 kiitos. No niin, karvapallit. Se olisi semmoinen juttu, että mulla on taas lahjoitus. Ja Miki, kyllä oikein kuulitte, Miki jälleen kerran lahjoittaa mulle kortin. Tää on jo 3. lahjoitus. En ole käynyt kurkkiis, en tiedä mikä on. Tuli justiin tuolta jumpalta. Ja ajattelin, että käydään kattos, täällä ei hirveästi ole edes aikaa enää. Täällä on 8 tuntia 52 minuuttia. Ja Anthony Mantha lähtee tosiaan kaverille ja me saadaan jotain. Mennään tsekkaan. Näitä on vaihto tarjous. Oi vittu! Come on! Nerva Kinoon, Pekka Rinne! Kyllä, kyllä! Mulla on Pekka Rinne itsellä ihan normi kultakorttina, niin saadaan nyt se vähän parempaa primetime Pekkaa maaliin. Sitten Neita McKinnon KH. Kyllä, kyllä, saadaan sitä lisää KH:ta, mitä tarvitaan. Meillä on ihan paska KH ollut tällä hetkellä. Kiitos, kiitos erittäin paljon. Puu, mä katsoin vielä hinnat tähän jälkikäteen. Mä editoin ne tuohon sitten, niin tiedetään nekin sitten. Se on kivempi, kun vähän tiedetään arviota. Mutta nyt en osaa sanoa hintoja. Mä tsekkailen ne teille vielä erikseen tässä ja editoin ne sitten tuonne. Mut joo, kiitos Mikit jälleen kerran. Helvetin paljon. Kyllä, kyllä. Äijä osaa yllättää. Tekee hyviä lahjoituksia. Kiitos. Nähdään taas. Morjens.